Moi. Mä oon Heta Rauman taidemuseosta. Ja meillä on avautunut Rauman taidemuseossa nyt uusi näyttely, joka kertoo kuvataiteilija Kosti Koskisesta. Hän oli maalari ja hänen lempiaiheensa oli maalata tätä Pohjankatua. Ja tämä Pohjankatu on tässä vanhan Rauman vieressä oleva kaunis idyllinen katu, jossa näkyy tuolla päässä Pyhän Ristin kirkko. Sitten näkyy keltainen kirstirakennus sekä tämä Raumanjoki tässä. Kosti Koskinen maalasi tätä katua erilaisista kuvakulmista. Välillä hän maalasi lähellä näitä taloja. Joskus oli kesä, joskus oli talvi, joskus pääosassa oli joki tai kirkko. Välillä talot olivat sinisiä, välillä keltaisia, välillä valkoisia ja välillä varmaan vähän mitä hän itse kuvitteli niiden olevan. Joskus maalauksissa näkyy ihmisiä ja joskus eläimiä, joskus aurinko paistaa tai sataa vettä. Me haastettais teidät lapset tekemään teidän oma Pohjankatu juuri sellaisena kun te sen itse näette. Työpajatehtävää varten tarvitset maalaus- tai piirustusvälineet, esimerkiksi vesivärit, öljy- tai akryylivärit, lyijykyniä, tusseja, värikyniä tai liityjä, sopivaa paperia tai maalauspohjan sekä kameran. Ja muista, että myös matkapuhelimen kamera käy, jos saat sillä hyvänlaatuisia kuvia. Pohjankatu-työpajatehtävän ohjeet ovat seuraavat. 1. Katso ohjevideo Rauman taidemuseon nettisivuilta. 2. Käy vierailemassa Pohjankadulla. Ota kuvia maisemasta esimerkiksi puhelimella. Mikäli pääse vierailemaan paikan päälle, löydät Pohjankadusta kuvia myös meidän nettisivuilta. Voit katsoa sieltä niitä malleiksi. 3. Piirrä tai maala kuvien pohjalta oman näköisesi maisemakuva Pohjankadulta. 4. Ota taideteoksestasi kuva ja lähetä se meille Rauman taidemuseoon. Teoskuvista koostetaan diaesitys Rauman taidemuseon Kosti Koskinen kadunmiehen päiväkirjanäyttelyyn. Taideteokset ovat esillä näyttelyssä lasten kulttuuriviikkojen ajan. Alle 18-vuotiaille on Rauman taidemuseon ilmainen sisäänpääsy. Tervetuloa!